Tänään keskustellaan aiheesta, joka on saanut monet yritykset polkaisemaan jarrupoljinta yritysvastuun edistämiselle. Eli kysymme, mihin omnibussi on menossa. Studiossa Juhon ja minun kanssani keskustelemassa entinen poliitikko ja europarlamentaarikko Heidi Hautala. Tervetuloa kuuntelemaan. Vastuullisuussääntely on kasvanut räjähdysmäisesti viime vuosina, mutta miten vaatimukset viedään käytäntöön? Miten vastuullisuustyöstä saadaan vaikuttavaa? Pykälää paremmaksi podcast yhdistää yritysvastuun oikeudelliset kysymykset yritysten arkeen ja auttaa näkemään metsän puilta. Jaksoissa äänessä ovat vastuullisuusasiantuntijat Miia Hapuoja ja Juho Saloranta, jotka tarkastelevat vastuullisuutta käytännön ja sääntelyn näkökulmista. Tervetuloa kuuntelemaan. Lämpimästi tervetuloa Heidi Hautala Pykälää paremmaksi podcastiin. Kiitos paljon. On todella suuri ilo saada sinut mukaan tähän keskusteluun tänään. Ja mä tiedän, että Juhoa polttelee kovasti noi omnibus-kysymykset ja tuolla se raapii kynsillä pöydänpintaa suurin piirtein. Mutta mulla olisi yksi kysymys ennen sitä, jonka haluaisin esittää. Eli Heidi, sä oot tehnyt vaikuttavan ja pitkän uran poliitikkona ja tosiaan parlamentaarikkona tuolla europarlamentissa. Ja varmasti päässyt sitä kautta vaikuttamaan hyvinkin laajasti eri asioihin, esimerkiksi vastuullisuustyöhön, niin kuin yritysten vastuullisuustyöhön tai sen edistämiseksi. Entäs mitäs nyt sitten, kun europarlamentti on jäänyt taakse, niin onko vielä jotakin sellaisia asioita, mihin haluaisit päästä vaikuttamaan ja miten? No tosiaan siellä europarlamentissa tuli oltua vaaleilla valittuna edustajana yhteensä 20 vuotta 30 vuoden aikana. Tosin ne ensimmäiset vajat 2 vuotta, ne oli sillä, että olin eduskunnan lähettämänä silloin, kun Suomi oli liittynyt EU:hun. Mutta mä oon niin kuin nähnyt sen EUn kaaren siitä ja sitten hyvin nopeasti huomasin, että siellä voi valita hyvin niin kuin vapaasti sen, että mihin oikeasti haluaa vaikuttaa. Ja sitten vähitellen näissä ihmisoikeuskysymyksissä, jotka mulle oli niin kuin alun pitäenkin hyvin keskeisiä, ehkä niin kuin globaalit ihmisoikeuskysymykset, kansainväliset sopimukset, tämä niin kuin vankilaolot ja kidutuksen vastainen toiminta, kaikki tämä, niin sitten tavallaan alkoi nousta semmoinen uusi mielenkiintoinen haara, eli tämä niin kuin business and human rights, eli miten yritysten tulisi suhtautua ihmisoikeuksiin. Ja sitten oli semmoinen yksi käännepiste varmaan noin vuonna 2017, eli jo sitten aika niin kuin loppupuolella. Mulla oli vielä jäljellä niin kuin vuosia, jolloin 2 brysseliläistä kansalaisjärjestöä tuli kysymään multa, että hei, että voisitko ehkä edistää tämmöisen niin kuin puolueiden välisen työryhmän perustamista, että nyt on niin kuin momentti, että nyt voidaan siirtyä niin kuin tämmöisistä vapaaehtoisista ihmisoikeusohjeistuksista yritysmaailmassa niin kuin sitovampaan sääntelyyn. Ja saattaisi olla se oikea henkilö niin kuin pistää tämmöisen ryhmän pystyyn. Ja no siis Amnesty ja sitten hyvin paljon niin kuin kestävyysraportointia edistänyt asiantuntijajärjestö lakiasiantoimisto Frank Bold. Ja siitä se tavallaan sitten aukeni mulle niin kuin se näkymä, että EUlla voi olla ratkaiseva rooli tässä yritysvastuusääntelyssä. Mutta varsinaisestihan sä kysyit, että mitä nyt sitten. Ja mä olin kuitenkin päättänyt ihan selkeästi lopettaa sen europarlamenttiurani, koska täytyyhän ihmisen myöskin osata lopettaa itse. Ja se oli mulle hyvin selkeä, että näin tulee tehdä, että vaikka kaikki seuraukset siitä ei tietenkään ollut niin kuin heti mitenkään hirveän kivoja, että mä menetin fantastisen tiimin ja semmoisen hyvin niin kuin sanotaan niin kuin maailman kysymysten äärellä olevan työpaikan. Niin. Mutta sitten kävin tosiaan niin, että saatiin pinnistettyä valtavalla ponnistuksilla erilaisten toimijoiden kesken tämä yritysvastuusääntely. Ja ajattelin, että no niin, että nythän tämän, kun lopetan täällä, niin nythän tässä voi sitten seurata, että miten tätä pannaan toimeen. Mutta kuten tiedämme, niin sittenhän tämä uusi EU-komissio ilmoitti, että ei suinkaan nyt ryhdytään yksinkertaistamaan tätä sääntelyä, joka on juuri hyväksytty ihan normimenettelyjen mukaan. Tai no ei nyt ihan normimenettelyjen mukaan, oli siinä aikamoista sekoilua varsinkin jäsenmaiden taholta. Mutta niin sitten sen jälkeen mä huomasin, että nyt ei auta muu kuin aloittaa uusi
pelastusoperaatio samaa tarkoitusta edistävien tahojen ja ihmisten kanssa. Ja oikeastaan tämä työllistää mua nyt hirmu paljon, että onhan mun elämä vapaampaa, mutta vähemmän matkustamista ja semmoista pakkotahtisuutta, että ei tarvitse nousta joka maanantai 5 ylös ja niin poispäin. Aivan. Niin, että kun verkostot on kuitenkin olemassa ja ne avainihmiset on sitten tiedossa, niin vaikuttamistyö jatkuu. Joo, ja sitten se, mitä mä niin kuin salaa toivoin, niin se toteutui aika mukavasti, että mä sain useita pyyntöjä sitten liittyä näiden samaisten yhteistyöjärjestöjen erilaisiin neuvonantajaelimiin ja hallitukseen. Ja se on tosi niin kuin mielenkiintoista kyllä. Oikein hyvä. Eli meillä on todellakin nyt niin kuin suora yhteys Brysseliin tällä hetkellä. No joillakin voi olla suorempi kuin mulla, mutta kyllä me suurin piirtein niin kuin pystyn mielessäni näkemään, että mitä siellä seuraavaksi juonitaan ja kuka sitä tekee ja kehen pitää vaikuttaa. Jonkin verran ainakin. Oikein hyvä. Tervetuloa Heidi myös mun puolesta ja tosiaan tuossa tulikin aika hyvin sun taustoista ja tästä, että miten hyvin sä oot verkostoitunut, niin ehkä tämmöisenä niin kuin isomman kuvan kysymyksenä mietityttää nyt, että tosiaan se von der Leyenin ensimmäinen komissio oli hyvin vastuullisuusmyönteinen ja nyt sitten on tullut tämä toinen komissio, joka on hyvin peilikuva kaikessa siinä, että mitä aikaisemmin pyrittiin edistämään, niin miten sä näet, mistä tämä kaikki nyt niin kuin kumpuaa ja mihin tämä on menossa? No siis silloin 2019, kun tämä Ursulan ensimmäinen komissio aloitti, niin silloin monilla, myös minulla oli tällainen, mitä sanotaan, psykologit sanoo kognitiivinen dissonanssi. Että mä en oikein niin kuin uskonut korviani, että Ursula von der Leyen nyt tässä niin kuin vakuuttaa, että hänen komissionsa johtotähti on tämä vihreä siirtymä, Green Deal, ja sen eteen pannaan sitten kaikki voimat työskentelemään komissiossa. Mutta niin siinä tavallaan sitten kuitenkin kävi, mutta ehkä sitten samaan aikaan jotkut puristeli nyrkkiä taskussa. Että esimerkiksi Suomessahan oli tällaista puhetta, että tämä on hirveän poliittinen tämä Ursula von der Leyenin komissio, siis tämä ensimmäinen. Mutta mä ajattelen ehkä niin kuin objektiivisempaa olisi ajatella, että se politiikka muuttui. Ja sitten tuli vaalit 2024, jolloin niin kuin se poliittinen heiluri heilahti. Sehän ei mennyt niin kuin laidasta laitaan, mutta se heilusti juuri sen verran, että syntyi niin kuin uusi enemmistö, joka saattoi sitten julistaa, että nyt kilpailukyky ennen kaikkea ja erityisesti niin tämä vihreä siirtymä on turhan raskas yrityksille ja sitä pitää ruveta niin kuin yksinkertaistamaan. Se oli aika tämmöistä niin kuin ehkä säyseittäkin puhetta ensin, mutta näkyyhän se, että ne voimat, jotka oli sitten ehkä vastustaneet tämmöistä niin kuin kunnianhimoisempaa vihreää siirtymää ja yritysvastuuta, niin ne sai niin kuin tilaisuutensa. Ja siinä nyt ollaan ja mun mielestä niin kuin ehkä ikävintä on taas nähdä se, että poliitikot ikään kuin toistelee mitenkään ilman mitään kritiikkiä niin kuin tätä ajatusta, että kilpailukyky vaatii niin kuin kevyempää ja heikompaa ympäristösääntelyä ja yritysvastuuta. Mm. Että se nimittäin, sitä ei ole kyllä missään osoitettu, että se näin olisi. Päinvastoin on paljon esimerkkejä siitä, että kun yrityksetkin valmistautuu ikään kuin, tuleviin riskeihin, jota nyt tänä päivänä varmaan ihan selkeää, että ilmastokriisi aiheuttaa niin kuin ihan aineellisia vahinkoja ja riskejä yrityksille, niin nyt tavallaan sitten niin se voi edistää kilpailukykyä ja sääntelyn pitäisi tukea sitä. Tämä on musta kyllä hyvin niin kuin hankala tämä tilanne juuri nyt. Kuinka paljon siinä onko sulla mitään käsitystä siitä, että kuinka paljon siellä oli poliitikkojen omaa mutua ja kuinka paljon se perustui sitten aidosti siihen, että yritykset olisivat lobanneet poliitikkoja sanomaan, että nyt tarvitaan löysennyksiä? No siis mun näkemys on se, että Ranskan ja Saksan ja Italian suuret työnantaja- ja teollisuusjärjestöt oli tässä avainasemassa niin kuin, ja sai vakuutettua komission puheenjohtajan vuosi sitten siitä, että nyt täytyy ryhtyä toimenpiteisiin. Sitten tämä kuuluisa Mario Draghin raportti, monta sataa sivua tekstiä siitä, että miten EUn kilpailukyky pitäisi pelastaa, niin siellä on muutamassa kohdissa semmoinen maininta, että tämmöinen niin kuin kohtuullisen raskas taakka yrityksille, esimerkiksi yritysvastuun raportoinnista, niin pitäisi saada jotenkin aisoihin.
Mutta sitä raporttia on käytetty mun mielestä välineenä tähän ilmiön, jota monet nyt sanoo niin kuin deregulaatioksi. Eli siis, että ei ainoastaan, että nätisti vähän siivotaan ja yksinkertaistetaan lainsäädäntöä, tehdään sitten selkeämpää kaikille, joita se velvoittaa, mutta siinä on nyt vahvat voimat, jotka on sitä mieltä, että esimerkiksi jos katsotaan tuonne Atlantin taakse, niin ExxonMobilin toimitusjohtaja sanoo kesällä, että karmeinta lainsäädäntöä, mitä hän ikinä on nähnyt missään, on tämä EUn yritysvastuudirektiivi. No, mä luulen, että nämä fossiiliyhtiöt on aika hyvin kyllä niin kuin onnistunut jarruttamaan sitä ajatusta, että hekin joutuvat tilille siitä, että he jatkuvasti niin kuin, kaikesta puheestaan huolimatta niin pahentaa vaan tätä ilmastokriisiä. Se on siellä yksi taustatekijä. Joo. Ja nythän taas sitten, mä en tiedä onko tässä tämmöinen maantieteellinen jako vai mikä, mutta jotenkin tuntuu, että sitten niin kuin Pohjoismaista ainakin kuuluu vähän toisenlaisia ääniä yrityksistä. Joo, tästä olisi kiinnostavaa kuulla niin kuin teiltä molemmilta, mutta mulla on tuo näkemys, että varsinkin suuret pohjoismaiset yritykset, myös suomalaiset, niin on ollut aika niin kuin varhain jo niin kuin jyvällä siitä, että heiltä odotetaan sitä, että he on mukana niin kuin näitä maailman ongelmia ratkaisemisessa. Ja musta oli hauska nähdä, että nyt kesällä, kun taitaa olla vieläkin niin kuin meneillään se vetoomuksen allekirjoitusten kerääminen, mutta siellä on esimerkiksi niin kuin Nokia, Nordea, OP-rahoitus, Lähi-Tapiola-rahoitus on suomalaisia yrityksiä, sitten suomalaisten yritysten Global Compact, joka kuten tiedämme, niin on tämmöinen niin kuin yhteenliittymä, jonka Kofi Annan on inspiroinut aikanaan, niin on ollut siinä mukana. Se on ollut kiva nähdä kyllä, mutta mikäs tuntuma niin kuin teillä on tähän maantieteelliseen kysymykseen? No kyllä vähän samoja asioita niin kuin olen huomannut, että ei se niin kuin vastustus ei jotenkin tule tältä suunnalta niinkään selkeästi tältä pohjoisen suunnalta. Että ehkä se on enemmän sitten sitä pohdintaa siitä resurssien jakamisesta. Et nyt kun ollaan menty tavallaan se lainsäädäntö tai se sääntely tulee nyt niin kuin se raportointi edellä ja nythän on vasta tulossa ikään kuin se sisältöpuoli nyt toisessa aallossa. Ehkä se on ollut se, mikä on niin kuin enemmänkin herättänyt kysymyksiä, että miten että se on vaatinut, kun sen ensimmäisen kerran tekee, niin se vaatii paljon resursseja ja sitten se raportointi nimenomaan. Ja sitten kun siinä ei ole vielä ollut sitä sisältöpuolta niinkään olennaisesti, niin se on ehkä vähän ohjannut keskittämään, ehkä yliresurssoimaankin jopa sitä raportointipuolta sitten. Ja tuossa kohta jo vuosi sitten ulkoministeriö tilasi tämmöisen selvityksen, jossa olin tutkijana mukana tämmöinen seulahanke ja siinä oli 6 keskeistä EU-yritysvastuusääntelykokonaisuutta. Siinä oli myös CS3D ja haastateltiin yrityksiä ja niin kuin, että miten tämä valmistautuminen näihin etenee, niin enemmänkin se, että se sääntely olisi sinällään niin kuin, että ei me haluta tällaista, vaan se oli enemmänkin sitä, että se niin kuin arvaamattomuus siitä, että miten se sääntely niin kuin etenee, miten sitä implementoidaan ja se semmoinen poukkoilu, se oli niin kuin enemmän päävaivana yrityksillä kuin Kyllä. se, että tässä nyt on nyt tämmöisiä velvoitteita, että meidän pitää olla vastuullisempia. Että prosessit on ollut käynnissä ja nyt niitä on sitten downsiftattu paikotellen. En tietenkään voi sanoa kaikkien yritysten puolesta, mutta se, että se epävarmuushan on yrityksille isointa myrkkyä. Kyllä, just näin. Että ehkä sitä just niin kuin toivotaan, että asettuisi nyt se johonkin. Joo, tämä viesti tulee hyvin monilta tahoilta ja mun mielestä se on hämmästyttävää, että poliitikot eivät ole ikään kuin tätä oivaltaneet tai eivät välitä siitä. Et mä en tiedä, mistä on kysymys, että toki kun on ollut niin pitkään poliittinen toimija, niin näkee siis sen, että sitten kun isoissa jäsenvaltioissa EU:ssa niin tulee näitä kansallisia vaaleja, niin ne järkyttää ja niihin aletaan sitten valmistautua ja sieltä tulee sitten semmoisia, mä sanoisin, että politiikassa on erittäin paljon nykyään populismia, että ei myöskään uskalleta katsoa sitten niin kuin tosiasioita silmiin ja tehdään näennäisratkaisuja, lyhyen tähtäimen ratkaisuja, että näin on, mutta kuuntelin tässä kesällä semmoista niin kuin ehkä yhtä maailman kokeneinta yritysvastuuasiantuntijaa Anita Ramasastria, joka on toiminut paitsi akateeminen tutkija yliopistoissa niin Amerikassa ja Euroopassa myös, niin hän on edes YK:n
YK:n yritysvastuutyöryhmissä keskeisissä tehtävissä, niin hän arvioi, että kyllä tässä nyt kuitenkin on vaan tämmöinen tilapäinen, niin kuin hän sanoi, niin kuin töyssy maantiessä, että tästä mennään yli ja ohi. Ja, näin se minusta on, että yritysten ei kannattaisi nyt antaa periksi, varsinkin niin kuin sanoit, niin he on esimerkiksi tehneet jo aika paljon niin kuin satsauksia tähän yritysvastuuraportointiin ja se on tuntunut tuskallisen työläältä, koska se on uutta, mutta niin kuin myöskin sanoit, niin sitten se helpottuu, kun sen kerran tekee. Näinhän se on, kaikissa asioissahan se on näin. Että nyt ei kannata antaa periksi, nimittäin juttuhan on tietenkin niin, että nämä globaalit ongelmat, ilmastokriisit ja lisääntyvä niin kuin köyhyys ja pakolaisuus, kaikki nämä ilmiöt, niin nehän on niin kuin ikään kuin pahenemaan päin ja se Kofi Annanin YK:n entisen pääsihteerin tai silloisen pääsihteerin niin kuin suuri oivallus oli se, että myöskin yritysten täytyy olla mukana niitä ratkaisemassa ja siitä sitten alkoi tämä kehityskulku, jota ei enää mun mielestä niin kuin oikeudellisestikaan voi enää oikein pysäyttää. Että se on ollutkin jännä nähdä, miten tuomioistuimet on sitten niin kuin tavallaan tehneet semmoisia ratkaisuja, jossa on niin kuin selkeää, että yritykset ei voi ikään kuin paeta sitä omaa vastuutaan. Ja niin kuin tämän kesän keskellä tuli se kansainvälisen tuomioistuimen ratkaisu ilmastokriisistä, josta kai nyt sitten ihan lähiaikoina tuo YK-yleiskokous äänestää, että se oli niin kuin ikään kuin lausunto yleiskokouksen pyytämä. Niin siinä mun mielestä ihan selkeästi korostuu se niin kuin valtioiden suojeluvelvollisuus, mutta myöskin niin, että valtioiden pitää velvoittaa yrityksiä toimimaan. Joo, kyllä tämä kehityksen suunta on ihan selkeä, että sitä regulaatiota on tullut niin paljon ja selvällä tavalla, että ikään kuin, että nyt me vähän niin kuin kipuillaan siinä ja ehkä se, mitä mä oon nähnyt tätä myös, että se komission oma toiminta siinä, että onko komissio antanut ohjeistusta sen sääntelyn implementointiin ja millä aikataululla, niin sitä ei ole tapahtunut. Se on ehkä aiheuttanut yrityksessä semmoista niin kuin myös kipuilua, että moni ohjeistus vielä odottaa tulemistaan ja mistä tämä johtuu, niin se on tietysti hyvä kysymys, onko siellä vähän aliresurssointia vai mitä, mutta että ehkä komission suuntaan ehkä semmoista pientä kritiikkiä mä itse näkisin. Mun mielestä, kun on sitä seurannut aika pitkään sitä komission niin kuin työskentelyä vähän siitä niin kuin ovenraostakin, niin, ja tokihan parlamentilla on niin kuin kiinteät suhteet komission ja halutessaan MEPit voi niin kuin ikään kuin olla hyvinkin suoraan yhteyksissä sinne niihin tahoihin, jotka niitä kyseisiä asioita käsittelee, niin sen huomaa, että siinä on ollut varmasti niin kuin jo sen lainsäädännön valmistelun aikana on ollut niin kuin ristiriitoja eri pääosastojen kanssa. Niinhän se on Suomen hallituksessakin, että ympäristöministeri ja maa- ja metsätalousministeri on niin kuin tukkanuottasilla asioista ja elinkeinoministeri voi olla eri mieltä kuin oikeusministeri ja näin poispäin. Että ei tämä niin kuin mikään semmoinen niin kuin ainutlaatuinen juttu ole, mutta kyllä siis komissiolta odottaisi semmoista linjakasta toimintaa. Ja että sitten niin kuin siellä on tehty väärässä järjestyksessä asioita. Juho sanoit, että tavallaan sen sääntelyn niin kuin ohjeistus, eli tavallaan käyttöohjeet jäi antamatta. Että onhan se nyt aika alkeellista, että se on näin käynyt. Ja nyt kun tänä kesänä sitten on tämä komissiota neuvova elin EFRAG, joka käsittelee niin kuin näitä yritysvastuuraportointisäädöksiä tai tekee esityksiä niistä, niin nyt sitten vihdoin teki niin kuin esityksen siitä, että kuinka niitä standardeja voitaisiin ihan järkevästi yksinkertaistaa. Niin tähän olisi pitänyt tehdä heti alkuun. Et silloin kun Ursula niin kuin sanoi, että nyt kuulkaa, nyt on menty vähän harhaan tässä, että nyt tässä jotain tehdä, että saadaan yksinkertaisempaa, selkeämpää lainsäädäntöä, niin jos hän olisi niin kuin pakottanut sen työn käyntiin tai antanut sen tapahtua heti, niin mä luulen, että ei oltaisi tässä jamassa, jossa nyt tämän omnibussin kautta sitten niin kuin lähdetään ihan vasta hyväksyttyä lainsäädäntöön niin kuin ikään kuin purkamaan. Komissiota voi musta kritisoida niin kuin erittäin hyvästä syystä monestakin asioista. Joo. Vasen käsi ei tiedä, mitä oikea käsi tekee. Just näin. Mitäs meillä on nyt vaarana menettää se omnibussin vuoksi? Se tekee asiat niin kuin mutkikkaammiksi. Et sen pitäisi yksinkertaistaa asioita ehkä vaan, mutta se asettaa ensinnäkin sen kysymyksen, että jos siinä nyt sit lopputulos on se, että yritykset lähinnä niin kuin tarkastelee näissä arvo- ja hankintaketjuissaan niitä suoria yhteistyökumppaneita ja suoria alihankkijoita, niin
eihän se tietenkään riitä. Että yritysten on kuitenkin pakko löytää niitä keinoja katsoa sinne vähän pidemmälle. Sanotaan, että yksinkertaistamista tuleekin mutkikasta ja ei se pitänyt olla tarkoitus. Ja sitten siinä on se, mitä muuten siellä Atlantin takanakin, mitä on kammoksuttu erityisesti, että siellä on tämä oikeudellinen vastuu, siviilioikeudellinen vastuu niistä semmoista erittäin vakavista tahallisista ihmisoikeusrikkomuksista, jota yritykset voi harjoittaa niin kuin niissä hankintaketjuissa, vaikka joku energiayhtiö tuhoaa jonkun alkuperäiskansan elinolot ja kulttuurin ja maat, niin se varmasti tässä se on vaarassa liudentua ja siinäkin tulee niin kuin se, että yksinkertaistamista oli tavoiteltu, mutta sitä ilmeisesti aiotaan nyt tehdä sillä tavalla, että tavallaan sitten tuleekin semmoinen niin kuin kansallisten oikeudellisten säädösten niin kuin semmoinen jonkinlainen viidakko, jossa yritysten pitää löytää, että on niin kuin 27 erilaista säädöstöä siitä, että miten tätä sitten oikeudellisesti toteutettaisiin. Sanoisinko niin kuin nätisti, että ei tässä ole päätä eikä häntää. Niin sinällähän, jos vaikka nyt tämä yritysvastuudirektiivi olisikin asetus, niin se helpottaisi sitä tavallaan sovellettavuutta ja tosi paljon kysymyksiä tosiaan nousee tuosta kansallisesta implementoinnista sitten myös aikanaan, että miten eri jäsenvaltiot sitä toteuttaa erilaisella ambitiolla. Ja Hollantihan oli jo antanut oman esityksensä yritysvastuudirektiivistä, kunnes sitten tuli Omnibus, mikä oli tosi niin kuin mielenkiintoista tosiaan nämä tämmöiset suunnanmuutokset, että kukapa olisi odottanut näin niin kuin jyrkkää reaktiota ja mentiin tosiaan siitä simplifikaatiosta aika niin kuin objektiivisesti sanoen deregulaatioon. Ja nyt kun meillä on kuitenkin ollut tässä taustalla se, mistä lähdettiin liikkeelle, se YK:n ohjaavat periaatteet ja yritykset on niitä ottanut myös sinne nettisivuilleen ja agendoilleen, että sitoutuu näihin, niin eikö se olisi kuitenkin sitten semmoinen hyvä pohja, että missä pysyä, koska siinä kuitenkin on se riskiperusteisuus ja se, että tehdään niitä merkityksellisiä asioita. Ja riskinähän varmaan tässä on tässä Omnibussissa, että siitä lähdetään poispäin siitä niistä YK:n ohjaavista periaatteista. Joo, tämä on ja siinäkin niin kuin yritykset asettuu sellaiseen niin kuin hankalaan ristipaineeseen, että on toisaalta sitten nyt vaarana, että se EU-lainsäädäntö loittonee niistä aika paljonkin. Ja sitten niin kuin sanoit, niin yrityksillä on niin kuin ihan niin kuin omia sitoumuksiaan noudattaa niitä kansainvälisesti hyväksyttyjä normeja, ohjeita. Mutta nyt tietenkin tämähän ei ole vielä ohi. Ja mä ajattelen, tai siis niin kuin olen monen kuullut sanovan, että it's not over until it's over. Eli toisin sanoen, että ei tässä kukaan niin kuin periksi ole antamassa. Että tänä kesänä on nähty niin kuin tosi paljon yritysten reaktioita, että hei malttakaa nyt, että ja nimenomaan niin kuin halutaan nojata niihin kansainvälisiin ohjaaviin periaatteisiin ja välttää semmoista huutokauppaa, että kuinka monen 1000 työntekijän ja kuinka monen 100 miljoonan euron liikevaihdon yritysten pitää tässä sitten tavallaan niin kuin muuttaa kurssia. Ja sitten nykyään yritykset voi joka tapauksessa joutua niin kuin oikeuteen ja vastaamaan siitä, että ne on siinä arvoketjussa on aiheuttanut merkittäviä tuhoja. Jotkut niin kuin Shellin hankkeet Nigeriassa on tämän tyyppisiä. Niitä on vaikka kuinka paljon. Koko ajan tulee lisää niitä sanotaan niin kuin strategisiksi litigaatioiksi ja mitä sitten tavallaan nämä haitankärsijät nostaa oikeudessa. Mutta se, että tässä oli tarkoitus luoda ne niin kuin yhteiset pelisäännöt niin kuin ainakin EU:ssa toimiville yrityksille ja EU on kuitenkin vielä maailman suurin niin kuin sisämarkkina. Että tässä on nyt leikitty aika isolla asiolla ja sitten ehkä kirsikkana kakussa niin kuin tätä yritysvastuusääntelyä puolustavista tahoista, niin ei voinut olla ihmettelemättä, että jopa Euroopan keskuspankki ilmoitti, että jos tavallaan nyt sitten investoijilla jää olennaiset tiedot niistä investointikohteista saamatta tämmöisistä kestävyysriskeistä, ilmastoriskeistä myös, niin se voi heiluttaa niin kuin rahamarkkinoita. Se on aika merkittävä. Joo, että nyt mä oon vähän sitä mieltä, että kun nyt sitten varsinkin kun europarlamentti on nyt tässä seuraavaksi vuorossa niin kuin muodostamaan oman kantansa siihen omnibussiin, niin kyllä mä nyt vähän ihmettelen, jos nämä menee ihan kuuroille korville nämä tämän tyyppiset lausunnot. Että peli ei ole menetetty.
Just näin. Se on hyvä viesti nyt eteenpäin, että jatketaan työtä. Ja kuten tässä maailmassa, niin monikaan asia ei ole mustavalkoinen ja tämä kilpailukyky, mistä tämä raportoija Warborn paljon puhuu ja haluaa sitä niin kuin ennen kaikkea muuta mahdollista, niin nyt ehkä pitäisi vaan käydä sitä rehellistä keskustelua siitä kilpailukyvystä. Ja jos Euroopan keskuspankkikin on aika vahvasti mieltä asioista, niin eihän se voi olla tätä päivää, että älylliset ihmiset siellä käy älytöntä keskustelua. Just näin. Joo, niin toi mun entinen kollega Lara Wouters, joka oli sen yritysvastuudirektiivin niin kuin pääneuvottelija parlamentissa siinä meidän tiimissä niin kuin johtavassa asemassa, niin hän sanoi, että tämä mitä nyt näemme, tämä ei ole yksinkertaistamista, tämä on ajattelun yksinkertaistamista. Että se on niin kuin juuri näin ja musta olisi hyvä, että politiikan tutkijat vähän katsoisivat tätä tämänhetkistä kilpailukyky versus kestävyyssääntely asiaa, koska se on täysin, siis sillä ei ole mitään oikeita perusteita. Se perustuu siihen, että ne, joilla on nyt tällä hetkellä valta määritellä asiat, niin ne on määritellyt sen nyt näin. Ja sitten aina on niin kuin hölmöjä, jotka juoksee perässä ja uskoo tai on uskovinaan. Onko jotakin, mitä nyt, jos meilläkin on yrityksiä kuuntelemassa, niin mitä suomalaiset yritykset vois tehdä? No, tai henkilöt? Siis ensinnäkin niin tavallaan tämä tämmöinen ajatus siitä, että yritykset on ollut kohtuullisen hiljaa. Ehkä vähän se halunnut seurata, että mitä tästä kehittyy. Niin nyt voisi ajatella niin, että tässä kun kuitenkin sitten varmaan puolen vuoden sisällä niin kun tehdään niitä lopullisia ratkaisuja siitä, että mihin tämä asettuu tämä sääntely sekä se raportointi että tämä varsinainen huolellisuusvelvoite, niin siihen voi ottaa kantaa. Ja musta on ollut hirmu hyvä nähdä, että esimerkiksi Global Compact on niin kuin koonnut yrityksiä tämän asian ympärille ja muutenkin ehkä viime aikoina niin terästäytynyt tässä niin kuin arvoketjuasiassa, että yritykset todellakin niin kuin joutuvat niitä tarkastelemaan ja että se huolellisuusvelvoite koskee heitä. Että onhan tässä semmoinen niin kuin piirre tässä keskustelussa, että ikinä ei tämmöinen asia olisi saanut näin paljon huomiota, ellei se olisi mennyt tämmöiseen niin kuin vähän kriisin kautta. Että mä luulen, että yrityksissä on ehkä kuitenkin oivallettu se, että jos nyt tavallaan sitten vähän otetaan takapakkia, niin ehkä 3 vuoden kuluttua, varsinkin jos Donald Trump ei ole enää Yhdysvaltain presidentti, koska se vaikuttaa aika paljon tähän asiaan, niin sitten ehkä niin kuin palataan jollekin uralle, jolla on oltu. Tämä on muuten nyt aika ikävä tämä transatlanttinen ulottuvuus tässä, koska siis kun EU ja Yhdysvallat on nyt tehnyt jonkinlaisia sopimuksia niin kuin näistä tullitariffeista, niin siis, ja sitten siinä on semmoisia aihioita, joista voisi kehitellä jonkinlaisen vapaakauppasopimuksen, niin siellähän on ikävä kyllä aivan yksi yhteen niin kuin sama teksti kuin siinä omnibus-lainsäädännössä, semmoisessa yhteisessä julistuksessa, joka tuli tuossa elokuun loppupuolella, niin että ikään kuin siis jos mä oon oikein ilkeä, niin mä ajattelen, että komissio on neuvotellut Yhdysvaltain hallinnon kanssa ennen kuin on antanut sen omnibusin. Juuri näin, joo. Eli se on jo jossakin niin kuin asiakirjassa. Joo, niin siis ei mulla nyt ole, mulla on vaan tämmöinen niin kuin intuitio, että tämä ei ole poissuljettu. Niin. Ja, kanssa perehdyin vähän siihen paperiin ja katsoin, että miten siihen nyt on viitattu tähän yritysvastuudirektiivin huomioimiseen tavallaan tässä transatlanttisessa yhteistyössä, niin on se kuitenkin se sanamuoto, ehkä considers to work to, niin kuin, että se on aika semmoinen niin kuin, ei ehkä ihan sido, että shall tai must do this or that, mutta kuitenkin se on siellä, mutta voihan se Trump tietysti sanoa, että nyt nousee tariffit taas, jos ei tässä tapahdu jotain, vaikka se ehkä ei ihan suoraan niin kuin velvoita, että Trump nyt voisi EU-lakeja muuttaa tuosta noin vaan. Mutta että aika perusteltu huoli kyllä. Joo, ja sitten kun se tiedetään, että se nyt kuitenkin on perustunut jonkunlaiseen kiristykseen siitä, että EU niin onnistuu sitten välttämään niin kuin vielä korkeammat tariffit. Mutta se voi, niin kuin Juha sanot, niin se voi tapahtua niin kuin vielä uudestaan, että sen takia ehkä mä oon vähän huolissani siitä, että jos nyt annetaan tässä asiassa periksi, niin mitä sitten myöhemmin.
Mutta siinähän on siinä samaisessa sopimuksessa on sellainen musta aika niin kuin, lupaava kohta, joka on se, että siinä niin kuin nämä osapuolet, Yhdysvallat ja EU, niin sitoutuu niin kuin taistelemaan reilujen työolojen puolesta ja taistelemaan pakkotyötä eli modernia orjuutta vastaan. Ja tämä on ehkä semmoinen, tämä on niin kuin oljenkorsi, josta kannattaa pitää kiinni, koska siihen liittyy myöskin se yritysten huolellisuusvelvoite. Kyllä. Ja tämä on niin kuin Australia, Kanada, UK, Euroopan unioni, Yhdysvallat on kaikki ikään kuin tässä niin kuin sääntelemässä tätä erilaisia kieltoja orjatyöllä ja pakkotyöllä tuotettujen tuotteiden maahan tuomiseksi ja näin, että sitä kautta niin se tulee se huolellisuusvelvoite, että mä ajattelen, että niin nämä vastavoimat, yritysvastuun vastavoimat, ne on keksinyt nyt muutamia tämmöisiä niin kuin konnankoukkuja, mutta kyllä se sieltä tulee kuitenkin tavalla tai toisella. Joo, joo. Sä et ole huomannut mistään tai tullut korviin kuulu mitään sellaista viestiä, että tähän pakkotyöasetukseen olisi täys menossa omnibusprosesseihin. Mä en ole ainakaan itse huomannut. Mä en ole myöskään huomannut, mutta en ole ihan varma. Siellä on se ehkä toinen, joka nyt on enemmän keskustelussa, joka on ihan selkeästi mainittu, on se metsäkatoasetus. Ja se on musta se on ikävää, että niin kuin vissiin 11 EU-maan maatalousministerit ilmoitti, että tämä ei niin kuin käy. Ja ainakin Suomessa niin kuin se suurin huoli on ollut niin kuin 50-70 niin kuin karjantuottajan niin kuin ajatus siitä, että ne ei voisi enää laajentaa navettojaan. Että se, niin kuin, mitä mä sanoisin, että kyllä tämä niin kuin huoli tästä maailman tulevaisuudesta on niin kuin, kyllä se on hukkunut tällaisten aika pienten ajatusten joukkoon ja siis varmasti niille karjantuottajille löytyy se ratkaisu, että siitä ei ole kysymys, vaan se, että tulee heti semmoinen, että meiltä ei mitään oteta pois ja ei nähdä sitä isoa kuvaa. Että se on niin kuin se, mihin maailma on menossa, niin sehän edellyttää sitä, että katsottaisiin sitä isoa kuvaa koko ajan ja sopeutettaisiin sitten oma kansallinen sääntely siihen. Kyllä. Ja haettaisiin niitä ratkaisuja sen sijaan, että vaan sanotaan, että ei me voida, ei pysty, ei kykene. Tiivistyksenä tähän vielä ja vähän keskustelun lopuksikin, niin miten antaisit yrityksille vinkkejä nyt tässä ajassa, nyt vielä sillain niin kuin tämä iso kuva just nimenomaan huomioida, niin miten tästä lähtee nyt eteenpäin ja pohtimaan? No mä ajattelen, että niin kuin vähänkään isompien yritysten kannattaa niin kuin kehittää sitä yritysvastuuraportointiaan, koska se on niin kuin se tapa, millä sitten voi tavoittaa ne mahdolliset ongelmat sieltä arvoketjusta, ihmisoikeusloukkaukset tai työntekijöiden huono kohtelu ja niin poispäin. Että mä oon mukana arvioimassa niitä niin kuin ensimmäisen aallon EU-säädösten mukaan tehtyjä kestävyysraportteja ja se on hyvin mielenkiintoista lukea niitä koska osa niistä on hyvin strategisia, että niissä tavallaan niin kuin näkee sen, että miten yritys on esimerkiksi niin kuin ottanut kokonaisvaltaisesti nämä pitkän tähtäimen riskit maineille ja ilmastoriskit ja ihmisoikeusriskit siihen ihan niin kuin omaan toimintaansa. Kyllä mä ajattelen, ja se tuli tässä keskustelussa jo aikaisemmin, että ei ne ole ne YK:n ohjaavat periaatteet ja OECDn niin kuin koko ajan niin kuin selkeytyvä säädöstö, ei ne ole mihinkään kadonneet. Että niitä kannattaa mun mielestä noudattaa, että niistä on niin kuin oikeasti myös sitten bisneshyötyä, kun vähän satsaa siihen alkuun. Ja yritysten yhteistyö on tärkeää, että se on siinä yritysvastuudirektiivissäkin mainittu, että nämä tämmöiset yritysten yhteiset pyrkimykset vaikka niin kuin tavoittaa niitä haitallisia vaikutuksia. Ajatellen, että mitä kauemmas sinne arvoketjun alkupäähän menee, niin sitä enemmän siellä on yhteistä. Esimerkiksi teetetään samoissa tehtaissa jotain elektroniikkaa tai vaatteita, niin silloin kilpailulainsäädäntö, sen ei pitäisi estää sitä, että yritykset voivat ikään kuin jakaa sitä tietoa. Kyllä. Ja sillä tavalla helpottaa sitä taakkaa. Sitten on tietysti syntynyt niin kuin kauheasti erilaisia tämmöisiä niin kuin, ehkä keinoälyynkin pohjaavia ratkaisuja, mutta kuitenkin tämmöistä niin kuin digitaalisia ratkaisuja, että voi niitä arvoketjuja niin kuin ymmärtää helpommin. Ja sitten lopulta tämä, mitä ainakin lainsäädäntöjä on painottanut, eli sitä, että niiden eri niin kuin viiteryhmien kanssa kannattaa aktiivisesti olla yhteistyössä ja sitten auttaa niitä pienempiä
tavaran toimittajia niin kuin miettimään itse sitä, että miten ne omilla resursseillaan voi paremmin sitä vastuullisuutta toteuttaa, niin että saadaan se koko ketju kuntoon. Kyllä. Ja tämähän on myös siellä UNGP:n ytimessä tämä ajatus, että niin jokaisen yrityksen tulee kunnioittaa ihmisoikeuksia, eli pohjimmiltaan jokainen yritys itse vastaa siitä. Kyllä. Yritysvastuun tai ihmisoikeusvastuun toteuttamisesta ja näyttämisestä. Oliko muuten vielä tuosta aikataulusta, että mitä seuraavaksi niin kuin Omnibus-rintamalla milloin on tapahtumassa? No mä luulen, että nyt ihan tällä viikolla on varmaan Euroopan parlamentin oikeusasioiden valiokunnassa sovittu siitä, että minä päivinä neuvotellaan siitä parlamentin kannasta, joka sitten äänestettäisiin täysistunnossa lokakuun puolivälin paikkeilla. Et kyllä nyt koko ajan tapahtuu ihan mä sanoisin, että tämä viikko on, nyt on syyskuun ensimmäisellä viikolla nämä työt käynnistyy siellä. Et se on mielenkiintoista nähdä, että mihin tämä pääneuvottelija Jörgen Warb on nyt sitten asemoituu, koska mä tunnen hänet entisestään, tehtiin muun muassa yhdessä sitä parlamentin kantaa metsäkatoasetukseen, niin silloin mä opin, että hän on niinku itse Mr. Simplification. Että hän on niinku se, joka sanoi, että siihen metsäkatoasetukseen pitää kirjoittaa tämä tämmöinen niinku komission epävirallinen periaate, että one in, one out. Että aina kun otetaan käyttöön joku uusi säädös, niin vähintään yksi pitää purkaa. Trumpillahan on yksi käyttöön ja 10 käytöstä. Niin hän on niinku todella vahvasti korostanut sitä yksinkertaistamista, niinku yksinkertaistamiseen niinku ihan loppuun asti. Ja sitten mä huomasin, että nykyisistä suomalaisista europarlamentaarikoista toi Mika Aaltola, joka laati kansainvälisen kaupavaliokunnan lausunnon, niin hän ehkä sitten niin vähän tarkistikin ajatteluaan, koska alkuun hän puhui vaan tästä, että kilpailukyky ennen kaikkea ja nyt pitää tehdä kaikki sen eteen niin poispäin. Niin se hänen lausuntonsa on kuitenkin juuri se, tai siis hänen johtamansa neuvotteluissa hyväksytty lainsäädäntölausunto, jossa niin kuin korostetaan tätä huolellisuusvelvoitteen riskiperustaisuutta. Joo. Ja jotkut kollegat on niin kuin sanonut, että se on se oljenkorsi, jos niissä neuvotteluissa voidaan nyt niin kuin nojata. Että ainakin yksi parlamentin valiokunta on niin kuin ilmoittanut, että pääkiistakysymys siitä, että mitä asioita siinä arvoketjussa pitää arvioida, niin on. Että oli niin kuin kiva nähdä, että tämmöistä kehitystä tapahtuu. Hyvä. Sitten kun sä otat se kristallipallon vielä sieltä esille, niin onko meillä jouluun mennessä päätös nyt Omnibussista? En mä ole ihan varma siitä, mutta sanotaan, että ehkä tammi-helmikuussa. Mutta tämä on aivan puhdasta spekulaatiota. Niin. Niin kuin moni muukin asia. Aivan. Kaikkea voi vielä sattua, mutta että niin kuin periaatteessa se voisi olla mahdollista, että siellä. Joo, mutta missään EU-asiassa ikinä en ole nähnyt, että sattuisi ja tapahtuisi näin paljon. Niin. Tämä on niin kuin ainutkertainen kokemus, johon myös muuten Euroopan oikeusasiamies on kiinnittänyt huomiota, että ei tällä tavalla lakeja voi säätää. Aivan. Pitää olla vaikutusarvioinnit, pitää kuulla laajasti. Ja katsotaan, mitä komissio siihen sanoo muuta kuin, että kilpailukyky ennen kaikkea. Niin, juuri näin. Jäädään seuraamaan tilannetta. Niin, tämä nyt kyllä vähän syö sitä kilpailukykyä, kun tosiaan tämmöinen poukkoileva lainsäädäntö ei mitenkään sitä edistä, vaan päinvastoin. Kyllä. Mielenkiintoista keskustelua ja todella hienoa, että Heidi pääsit tänne vieraaksi tuleen. Toivotaan, että prosessit etenee järkevästi parlamentissa siellä nyt syksyllä ja jos yrityksillä ja muilla toimijoilla, meidän kuuntelijoilla on halua ottaa yhteyttä näihin päättäviin poliitikkoihin ja myös tuoda sitä viestiä eteenpäin, että mitä tässä pitäisi tehdä ja miten tätä vastuullisuutta pitäisi edistää, niin aina on tärkeää ottaa kantaa. Hyvä. Hei, kiitoksia. Ja me palataan sitten ensi kerralla uuden jakson merkeissä. Ja kiitos, oli mukava olla tässä. Kiitos.